Jumalani, jos minulla tuo miehen haluat ja täältä pois vielä jotain pyydä. Onko se tosiaan niin pöyhä, että se sinne leirille alpa? Se kuolet sinne, jos tulee asennettu. Suomalainen sairaanhoitaja. Teitä kolmas valtakunta annostaa erityisesti. Herran valittu. Ja nyt minä olen kuolema enkeli. Nyt lähemme. Aluksi. Haluan minä. Haluatko rakastaa tämmöistä miestä? En minä varmasti halua. Mutta niin minä vaan kauheasti rakastan.